No niin, elikkä tällä viikolla toi harjoitustehtävien lisäksi esitellään projekti 2. Toisin kuin viime vuonna, niin tässä nyt sen verran on näitä aiheita käännetty ympäriinsä, että otetaan tuo testausstrategiaan liittyvät asiat jo tässä tällä viikolla, koska ne liittyy aika suoraan siihen, mitä tuossa projekti 2. tehdään. Eli käytännössä loppukevään aikataulu meillä on tällainen. Tällä viikolla testaan strategia ja toinen harjoitustyö. Ensi viikolla puhutaan testauksen mittareista, sitten testauksen raportoinnista. Viimeisellä viikolla on kertausta. Ja siinä yhteydessä tulee tuollainen lisäprojekti niille, jotka haluaa, niin joilta puuttuu lisäpisteitä, jotka haluaa pistekompensaatiota varten tehdä sellaisen isomman projektin, josta voi kerralla saada useamman pisteen. Sitten tenttiviikolla muuten, jos tarvitte apua harjoitustyön kanssa, niin harjoitustyö ohjausoituu sähköpostitse. Jos on jotain, mikä vaatii ihan paikalla käymistä, niin sovitaan sitten erikseen. Anyway, tämän viikon tehtävissä puhutaan siis tuosta testauksen strategiasta ja testauspolitiikasta. Sen takia, koska ne pitkälti on asioita, mitkä liittyy suoraan tuohon harjoitustyöhön. Ja tosiaan tällä viikolla on jo 2 tehtävää, jotka molemmat perustuu sen standardissa olevan mallin pohjaan. Ensin vähän perinteisempää suunnitteluvetosta strategiaa, sen jälkeen agilempaa strategiaa. Mutta ennen kuin puhutaan vähän niistä tehtävistä enemmän, niin katsotaan nopeasti tuo projekti 2. Eli tässä projektissa, samoin kuin viime vuonna, tarkoituksena on sitten suunnitella toi testausprojekti. Siinä on pieniä muutoksia viime vuodesta, pääsääntöisesti samantyylisiä asioita, mutta esimerkiksi ne pyydetyt liitteet muut on vähän muutettu viimevuotisen palautteen pohjalta. Joka tapauksessa ajatuksena on se, että te teette organisaatiolle yleisen testausstrategian, teette päätestaussuunnitelman esimerkin vuoksi yhden tämmöisen erillisen testaussuunnitelman, minkä tahansa, mikä olette speksannut. Sen lisäksi määrittelette, mitä mittareita kannattaa käyttää, minkälaista softaa hommata sille organisaatiolle, joka sen ohjelman tekee, miten sen ohjelman laatua kannattaa valvoa. Käytännössä ajatuksena on se, että hyödynnätte noita dokumentteja, joita kurssilla on annettu, dokumenttipohjia, tietoa siitä, mitä eri testausohjelmia käytetään, mitä on olemassa, käytännön esimerkkejä luentonauhoitteista ja noissa harjoituksista, mitä nyt on ollut, mitä oikeasti tehtäisi tai miten asiat käytännössä tapahtuu. Ajatuksena on se, että luotte jotain sellaista, joka voisi toimia ihan oikeasti tämmöisen niin kuin testauksen ja laadunhallinnan ohjenuorana. Eli käytännössä te olette ulkoa tuotu konsulttitiimi, te laaditte tällaiselle Lappeen softaliikkeelle yleisen testausstrategian. Niillä on tämmöinen liimariprojekti, joka on eräänlainen myynnin ja markkinoinnin ja varastologiikan ylläpito-ohjelma. Siihen teette tosiaan testausstrategiaa ja muita liitteitä, jotka määritellään tarkemmin siellä nopassa olevassa tehtävän annossa. Sieltä löytyy muutenkin kaikki ajantasaisimmat ohjeet. Eli käytännössä, miten tuotteen testaus, yleinen laadunvarmennus, verifiointi, validointi, todentaminen, te tehdään oikeanlaista tuotetta ja että tuote tehtiin oikein, saadaan tehtyä järkevillä kustannuksilla, samalla pidettyä jollain tavalla hallittuna näpissä siten, että se softafirma tietää olevansa menossa koko ajan kohti järkevää tulosta. Toisaalta taas asiakasfirma pystyy todentamaan, että heitä ei huijata tässä hommassa tai että he eivät ole päätymässä sellaiseen ohjelmistohankkeeseen, joka kestää ikuisuuden ja maksaa miljoonia. Eli käytännössä minkälaisella seurannalla, suunnittelulla, hallinnalla, tuotteiden testauksella varmistetaan se, että tämä ohjelmistoprojekti ei pääty niin kuin normaalit suomalaiset
valtion tekemät softahankinnat tuppaa päättymään. No anyway, lisätietoina tai mitä suunnitelmia sitten tehdään, niin käytännössä esimerkki, dokumentti tai jonkinlainen esimerkki siihen keissiin liittyen kaikista näistä toisen periodin asioista. Eli suositus käytettävistä testausmenetelmistä, alitestaussuunnitelmat, jotka pitää määritellä. Toteuttaa yksi tällainen alitestaussuunnitelma ihan esimerkki vuoksi, eli mitä siihen tulee. Minkälaisia mittareita kannattaa käyttää, mitä työkaluja kannattaa käyttää, miten liimarin tai tämän tehtävän softan vaatimukset, mitä voisi käyttää hyväksymistestauksen ehtoina, eli millä ehdoilla asiakasfirman voisi nähdä hyväksyvän tuollaisen ohjelmistotuotteen. Eli käytännössä otatte joku mallipohjan dokumenteille ja rupeatte sen päälle tekemään varsinaista speksiä. Ja mitä me sitten odotetaan? No, tietysti tästä tehtävästä, jos teet tätä hyvin, tästä voi saada numeron korotuksen. Eli parhaalle kolmasosalle hyväksytyistä töistä annetaan numeron korotus, jolla kurssin arvosana nousee yhdellä pykälällä, ei kuitenkaan hylätystä hyväksytyksiä. Viimeinen palautuspäivä on toukokuun 9. päivä. Se on pitkälti lukukauden päättymisen jälkeen. Siinä on molemmat intensiiviviikot ja tenttiviikot jo mennyt, eli aikaa teillä tämän projektin tekemiseen on ihan kohtuullisesti. Palautusohjeet, tarkemmat löytyy tuolta noppasivuilta. Käytännössä se on samalla tavalla kuin ensimmäisen projektin kanssa, eli koko ryhmä palauttaa yhden PDF:n, jossa on kaikki dokumentit, kaikki materiaali yhteen pötköön lätkittynä. Tämän viikon tehtävissä niistä kannattaa katsoa mallia ylipäänsä tuon testausstrategian, testauspolitiikan määrittelemiseen. Eli käytännössä tehtävänä on taas kerätä jotain pointteja, huomioita siitä, miten tämmöiset määrittelyt toimii vaikkapa pienissä projekteissa, verrata sitä siihen, miten jossain ohjelmistotuotannossa on puhuttu tuosta ohjelmistoprojektin toteuttamisesta. Onko siinä ongelmia? Pitäisikö siihen dokumenttiin määritellä jotain sellaista, mitä tuo standardi ei ota huomioon? Standardihan on aina ainoastaan asiantuntijaraadin konsensus. Se ei varsinaisesti kuvasta kaikkia tilanteita, mutta toisaalta se on taas malli, jonka pitäisi olla käytettävissä mahdollisimman universaalisti huolimatta yksityiskohdista. Eli käytännössä laaditte hyvin lyhyen version testausstrategiasta yritykselle, joka tekee ei erityisen agilella tavalla softaa. Sen voitte käyttää myös saman tien sitten pohjana tuohon, kun rupeatte kirjoittamaan kurssin toista harjoitustyötä. Eli käytännössä tätä ykköstehtävää voi pitää pohjana sille. No, kakkostehtävässä käytännössä toteutetaan kanssa suunnitelma testausstrategiasta. Siinä ajatuksena on se, että käytetään agilempaa lähestymistapaa, miten tuommoisessa ketterämmässä kehityksessä tehdään, tai mitä siinä pitäisi speksata. Kattokaa mallia, esimerkiksi vaikka mitä toi standardin liitteet sanoo siitä, miten agilella tehdään softaa. Käytännössä ajatelkaa sitä, että teette vaikka jotain verkkosivuilla pelattavaa mainostuotta tai tuoteesittelypeliä tai vastaavaa, miten te speksaisitte sen testauksen tai suunnittelisitte, että mitä siitä pitää oikeastaan kokeilla, jos sitä tehdään asiakkaalle. Ja tämän toisen tehtävän te, jos teette valmiiksi, niin tämän palauttamalla saa tämän viikon lisäpisteet. Eli siinä oikeastaan on kaikki, mitä tällä viikolla tulee uutta kamaa. Tehtävässä 1 pyydetään tutustumaan materiaaleihin, joita voi hoida käyttää suoraan harjoitustyössä. Tehtävästä 2, joka on niin kuin lähempänä ehkä tätä reaalimaailmaa tänä päivänä, sen palauttamalla saa lisäpisteet ja projekti 2 koko tehtävän anto on tällä hetkellä netissä. Jos siitä tulee jotain kysyttävää tai huomioita, niin
kirjoitan siihen sitten loppuun lisäksi errataan, että miten sitä on muutettu tai täydennetty. Mutta joka tapauksessa harjoitustyö kakkosen ainoa virallinen ajantasainen ohje on se, mikä on siellä noppasivuilla, jos sitä nyt ylipäänsä joudutaan missään vaiheessa muuttaa. Sellaista. Eli siinä ekassa tehtävässä oli, että mitä tuohon strategiaa kannattaa yleisesti jotain laittaa, jos haluaa määritellä jonkunnäköisen toiminnallisen strategian. No, tuohon on kerätty jotain ajatuksia siitä, mitä yrityksistä tai ylipäänsä on muuten havaittu. Eli lyhyesti ainakin se, että kuka päättää virheistä ja muutoksista. Kuka on se vastaava esimies, jolla on viimeinen sana kaikkiin asioihin. Ihan vaan sitä varten, että kaikki ryhmässä olijat nyt ylipäänsä tietää, että kuka tekee päätöksiä. Varsinkin kun puhutaan kaupallisista projekteista, niin se normaalisti aina on joku tilanne, mihin vaaditaan jonkunnäköinen päätöksentekijä. No, toinen on sitten myös, mitä metrikoita pitää kerätä, ehkä myös seurata, varsinkin jos meillä on asiakas, jolle pitää perustella asioita, näyttää etenemistä muuta, mitä systemaattista dataa kerätään. Toisaalta taas, mitä ei näytetä koskaan asiakkaalle tai ylipäänsä ulospäin. Eli jos meillä on jotain firman sisäistä tietoa, tai jotain juttua, mitä ei haluta kertoa ulkopuolisille, niin se pitää merkata tai olla selitettynä jossain, koska joku muuten hyvää hyvyyttää tai ollakseen reilu kaveri tai kiva tyyppi, se näyttää muille. No, mistä löytyy vaatimukset, jotka pitää täyttää? Elikkä millä ehdoilla se laite, palikkat, retkulla, mitä ollaan testaamassa, millä ehdoilla se otetaan testattavaksi, millä ehdoilla se hyväksytään, millä ehdoilla se on myyty asiakkaalle. Kuka päättää siitä, mistä, että mitä ne vaatimukset on, ja sen lisäksi, mistä löytyy assetit, repositorit, joita käytetään, testaussuunnitelma, ohjelmistojen asennuspaketit, muuta, ja ylipäänsä miten kaikki tehty tallennetaan ja missä niitä säilytetään, koska siitä ei tule yli viidellä hengellä yhtään mitään, jos kaikki tekee vähän eri tavalla, kaikilla on vähän oma systeemi, jokainen klikkailee vähän erilaiset valinnat sinne tänne ja tonne, ja käy loppujen lopuksi siihen toimintatapojen yhteensovittamiseen menee ihan pirusti aikaa, mikä olisi voitu käyttää tehokkaammin yksinkertaisesti eri työskentelytapojen yhdistämisessä. Vastaavasti sitten, jos tehdään jotain juttua, missä käytetään paljon komponentteja, moduuleja ja muita, niin missä niitä säilytetään, missä on uusimmat versiot, muuta, koska se menee muuten nopeasti sekaisin. No, jos katsotaan sitten, miten se taas muuttuu, jos mennään agilempaan suuntaan, niin tietysti se, mitä määritellään, ei välttämättä niin kuin vaadi semmoista massiivista raamattua, niin kuin joissain noissa esimerkkeissä ja muissa on. Käytännössä mainitaan ylipäänsä sellaiset keskittymistä tai tiettyä konsistenttia suoritustapaa vaativat jutut. Vaikka esimerkiksi miten testataan käyttäjillä, mitä mitataan, kuka mittaa, mitä asiakas voi tehdä. Kuka päättää siitä, että homma on kunnossa, miten niin esimerkiksi vaikka jotain luovaa työtä arvioidaan, kuka on se, joka päättää, että käyttöliittymä on tarpeeksi nätti tai pelin tapauksessa, että vaikeustaso on kohillaan tai asetukset on muuten ok. Sitten tietysti
pelipuolella, luovalla puolella. Muuten ongelmana on esimerkiksi tämä, että joku UML2 ei oikein osaa ottaa ylös näitä ei-toiminnallisia ominaisuuksia, kuten vaikka jotain käytettävyyttä, hauskuutta, mielekkyyttä, helppokäyttöisyyttä, pelikokemuksen laatua, muuta sellaista, niin näihin testausstrategioihin tai muihin dokumentteihin, mitä nyt ikinä koskaan laaditaankaan, pitää varmaan myös liittää jotain käyttöliittymäkuvauksia. Tällaisia niin kuin vapaamuotoisia dokumentteja, jotka määrittelee sen luovan datan tai mitä, miten tämän, niin kuin luovat aspektit, ominaisuudet testataan, miten ne tarkastetaan, miten ne luodaan, hyväksytään niin päin pois. Joku UML2, UML-kuvauskieli yleisesti ottaen on hirmu kiva työväline, jos me ollaan tekemässä vaikkapa kahta sulautettua järjestelmää, jotka kommunikoi verkon yli keskenään. Meillä on tilakoneet, meillä on aktiviteettikaaviot, meillä on sekvenssikaaviot, kaikki muut, joilla voidaan periaatteessa mennä melkeinpä graafisen ohjelmoinnin tasolle. Mutta niin yksinkertainen asia kuin se, että miten esimerkiksi käyttöliittymäkuvaus on tehty, niin UML2:ssahan ei siihen ole oikein minkäänlaista työkalua. Noin käyttötapauksissa määritellään, miten sitä käyttöliittymää käytetään, mutta se, miltä sen pitäisi näyttää tai miten se kokonaisuus on toteutettu, sitähän ei varsinaisesti määritellä missään. Ja sitten jos mennään tosiaan käytettävyyteen, hauskuuteen, mielekkyyteen, helppokäyttöisyyteen, ihan ohjelmistojen perusasioihin, niin siinähän tuolta virallisilta kuvauskieliltä loppuukin sitten työkalut kesken. No anyway, tuossa jotain pointteja noihin tehtäviin. Ykköstehtävää voi tosiaan jatkaa projektiluontoisesti, siitä voi olla kasaamaan sitä toista projektia. Ja kakkostehtävä, tuommoisen niin kuin verkkosivupelin, flashipelin testaussuunnitelman puhtaaksi kirjoittamisella tienaa tämän viikon pisteet. Yes. Ei varmaan kysyttävää. Yes. Niin mä ajattelinkin, joten laitetaan nauhoitus pois. Niin